Mene pois! Mikä menee? Homo. Ota oma tuoli. Se on mun tuoli. Joka perseessä nostaa sen paikkansa menee. Ei joo, se on mun Onhan. paikka. Kyllä voi vittu mennä tälle. Mun tuolinkaan et mene. Sä et nyt luokas tulos nyt. Joo. Tuolia. Sälle. Anni lopeta. Laita YouTubeen. YouTube nimi on mun tuoli. Tiia Finn Jonni. Paska. Ei lopeta. Lopeta. Hakkaat sä mutki vai? Hakkaat sä mutki? Joo. Eikö se vaan tipu? Kunnon Raimo. Älä. Kunnon Raimo. Tiedätkö, että sä voit nostaa sitä ylös? Päälle ja taakse. Just noin, hyvä asia. Mene hullu, en mä helvettiin siitä. Minä. Tiia, miten sä pystyt luovuttaa? Sun tuoli meni jo. Vituttaako? Kiva istua siinä. Vituttaako? Lopeta. Toi reaktio on vähän huono joiden.